No Kassu täällä Fikonista, terve. Keväthän on kevätpesujen aikaa ja sillä ajattelen nyt käydä läpi vähän tätä meidän kadunpesulaitetta. Nämä meidän kaikki kadunpesulaitteet on varusteltu näillä puulteilla kiinnitettävillä pikakiinnikkeillä. Eli pikakiinnikkeet pystyy vaihtamaan kohtuun nopeasti, jos kone sattuukin vaihtumaan. Letkut ja sähköt tulee aina konekohtaisesti, eli tilauksen yhteydessä ilmoitatte millä liittimillä ja millä sähköllä kone tehdään, niin sen mukaan se sitten teille tehdään. Vakiovarusteisiin kuuluu tämä kätevä kaksossuutinputki, jossa on paineensäätö mukana. Ja tietysti 20 metrin letkukela käsikäyttöä varten. Täältä pellialta meiltä löytyy moottoripumppupaketti. Täällä on laadukas italialainen Havkin pumppu ja hyötysuhteeltaan todella tehokas Eatonin hydraulimoottori. Ja nämä on toisistaan erillään olevia yksiköitä. Lisäksi painemittari ja paine- ja varoventtiilit. Vesisäiliöitä löytyy 4 eri koossa. On 500 litran säiliö, 800 litran niin kuin tämä tässä on, 1000 ja 1600 litraa. Veden virtaus tässä on 55 litraa minuutissa ja siihen riittää koneessa 70 litran öljyvirtaus. Suutinputki vakiona 1800 milliä ja sitä löytyy tarvittaessa myös eri koossa, jos työkone esimerkiksi on leveämpi. Ei mitään. Soitelkaa minulle tai meidän jälleenmyyjille. Näitä kyllä löytyy. Nähdään markkinoilla.